Viimeistä minuuttia viedään taas. Kyllä. Nostin eilisestä pykälällä tota vastusta, se on vielä ylemmäs. Tunti ollaan vedetty. Ai saatana. Rupeisko taas riittää? On niin hyvää muusia, niin täytyy aina kalorit ottaa. Tai siis syödä muusia lisää, niin saa kalorit takaisin, mitä tästä taas lähtee. Joo, on kyllä hyvää muusia. Maistoo jo vähän sitten sen, niin kuin lähdin pyöräilemään, ettei sokerit laske liikaa. Nyt riittää. Eiköhän siinä ole taas tälle päivälle. Joo. Tällästä. Kyllä. Joo. Hyvin tuli taas tankattua muusi ennen kuin. Tai lihaperunasosen laatikkoa. Ennen kuin rupesin pyöräilemään. Ei tarvitsisi syödä vielä mitään. Ihan jees. Ihan jees. Se on keitettävä nyt sitten iltapäivä. Teet. Teetä tekee nyt mieli. Mut joo. Tuli taas lenkki heitettyä ja kello on 4:30 näyttää olevan. Täällä on vielä herkkua. On kyllä hyvää. Oli kyllä hyvää, ei siitä pääse mihinkään. Se on vielä lämmintä antaa olla tossa. Laitetaan teevettä. Teevettä. On niin hyvää toi teekin välillä. Joo, ei tarvi syödä nyt lisää. Säästetään hyvää ruokaa tossani. Ei ylemmäärin nyt syödä. On sokerit sen verran ylhäälläkin, niin ei tarvi silloin syödä. Turhaa piikittelee tässä ylimääräisiä saatana. Tän vuosit ehkä vähän. Eiköhän se sieltä laske, kun ei tästä ole kuin tunti, kun vähän reilu ennen pyöräilyä vähän söin. Ja samalla tuli tietysti piikitettyä, niin ne on ne insuliinin laskuhuiput vasta joskus 4 tunnin päästä piikityksestä, että tässä on vasta mennyt, kun sellainen ehkä olisiko 2 tuntia, niin sieltä vielä laskee varmaan sokeriarvot lisää. Nyt otetaan tästä taas tätä teetä, pari tollasta ja tää on yhdellä kädellä vähän hankalaa, kun ei ole nyt sitten telinettäkään tästä taas kuvaamaan, mutta eihän tässä ole, tehän te näitä samoja videoita nähnyt. Ei tässä ole mitään ihmeellistä. Kuvaillaan nyt huvikseen. Eihän näitä ole pakko katella. Juuri näin. Ei tästä nyt tule. No niin, siinä on nyt 3 pussia. Se riittää hyvin tollaiseen teepannulliseen vettä. Joku varmaan ihmettelee, että noin helvetin monta pussia sitä teetä laitetaan. Mut kun homma on siinä, että sinne lisätään aina sitä mukaan vettä, kun siitä hörpätään. Eli toi riittää hyvin toi teemäärä, niinku tällaiseen määrään vettä, mitä tässä pannussa on, kun tulee juotu aina se pannuliin melkein kerralla. Sanotaan nyt vaikka 1,5 tunnin säteellä menee toi pannullinen. Siinä ei oo yhtään liian vaatu tosta. Se on just sopivaa. Pitäisikö korkeintaan tehdä salaatti tänään tosta. Täällä olisi tätä kaaliakin vähän. Totakin on vielä. Tää on muuten hyvä ton muusin kanssa kun laitoin. Sit kun laittoi vielä tätä omaa tekemää sekoitusta. Salaattikastike sekoitusta. Ne oli erittäin hyvää. Vähän omenan voisi kyllä vetää tossa.
omenakin vähän nostaa sokeria, mutta siinä hän nostaa. Joo, tällaista. Ei tässä taas kummempaa. Iltapäivä teetä tässä kohta ja töllöä katellessa ja netissä pörrätessä. Tää iltapäivää vaan kaikille. Täältä taas tähän.